Enska, tuolla päin on sitten se, mihin ne majavat tekee sen vaelluksen. Ne käy tuolta rannalta noita puita puremassa poikki ja sitten ne varastoi niitä sinne omaan pesään tonne. No niin, joo. Oikein hyvää päivää kaikille sinne kotikatsomoiden ääreen. Meillä on tänään Enskan kanssa ohjelmassa ihan tällainen perinteinen sieniretki tänne lähimaastoon. Ja me jo käytiin teutaroimassa tuolla rinteillä ja ei sieltä mitään sellaista järkevää sienestöä löytynyt tällä kertaa. Hei, anna se mun pipon olla. Eli ihan pelkkää kokemusta tuli tällä kertaa lapaan, mutta parastahan täällä on tää ulkoilu ja todellakin katsokaa miten aurinkokin paistaa vielä ja tuolla on tuo meidän mökki. Miten Enska? Milläs mietteillä sä nyt sitten päätät tän retken, että lähdetään tuonne kurpitsakeitolle sitten, niin oliks tää ihan kiva? Tää taas meni tähän perinteiseen nujakkaan osasta. Pistä poikki!